Tässä on tosiaankin tämä mun käyttöauto Saab 95 vuosimalle 2005 ja tänään pitäisi tehdä siihen tosi pieni remontti, eli pitäisi sinne sytytysturpat vaihtaa. Tämä auto ostettiin mun serkulta pari vuotta sitten, eli hänellä on semmoinen autokorjaamo, eli hän oli ostanut tämän turpovikasena ja silloin vaihtoi sinne turpoa ja laittoi sen kuntoon. Ja silloin semmoisen vinkin, että öljyä sekä tulppia pitäisi vaihtaa suhteellisen usein, koska kyseessä on niinku etanoliohjelmoitu auto, eli tähän voi tankata RE85 tankkiin. Niin. Mutta voitte nyt vaan veikata, että onko muistanut vaihtaa tulppia tänne, eli vähän huonolla menestyksellä niitä on tullut vaihdettua, eli tää on nyt oikeastaan ensimmäinen kerta, kun se remontti tulee tehtyä. Öljyä mä oon toki vaihtanut tähän aika useastikin, mulla on tuolla noin kaikki merkinnät vielä tallessa, okei, no ne on venynyt vähän, että muistaakseni noin 6-7000 välein pitäisi öljyt vaihtaa, mutta tässä on ollut tämmöstä mitä tässä on ollut, 11 000 kilsaa välissä tai 12 000 kilsaa välissä, ja tossa on ollut sitten 9 tonnia noin, niin ne on vähän venähtänyt, mutta nyt täytyy sitten kohta puolin vaihtaa toki uudestaankin öljyt sinne, mutta sitä ennen vaihdetaan ne sytytystulpat, ja Saabin tulpat löytyy tuolta sytytyskannen alta, Direct Ignition, eli tää kansi pitäisi jotenkin varovasti saada sieltä irti, se on 4 torksilla kiinni, ja sen jälkeen tulppia pitäisi näkyä siellä alla, ja täällä on päässä tämmönen liitin, se täytyy totta kai ensin ottaa irti. Homma alkaa sillä, että täältä täytyy irrottaa tää sytytyskasetin johto, ja sen saa auki tällaisella talttapäämeisselillä, eli täältä kun varovasti ujuttaa ja kääntää, niin sieltä saa sen liittimen auki, mä voin näyttää sen ehkä, jos se mahtuu tuleen tuolta välistä. Eli katsotaan sitten, kun tuo kasetti on irti, niin mä näytän, minkälainen liitin siellä on. Sytytyskasetti on vaan 4 torksipultilla kiinni, ja mulla on täällä tällainen torksityökalu, mistä mä löydän siihen sopivan, kerralla kohilleen. Ja sitten vaan varovasti auki, avataan sekin nyt varuksista ristiin, ja katsotaan, että ei mene noin pultit solmuun tästä. Tai siis pulttien kannat, se olisi ikävää, jos tässä nyt hajoisi vahingossa pultti, niin ei tarvitsisi ainakaan tulppia vaihtaa. Kaikki 4 pulttia vaan sitten aluksi löysälle ja sitten ne voinkin käsin pyöritellä sieltä irti ja laittaa jonkin hyvään talteen. Niitä ei ehkä tässä vaiheessa kannata hukata. 4 kappaletta pultteja nyt vaan sitten jonnekin taskun pohjalle talteen, että ne ei huku. Ja nyt nostetaan sieltä vaan se kasetti irti. Tämän kanssa kannattaa olla varovainen, eli tämä ei kestä mitään kauhean isoja osumia. Ja sieltä se varovasti nousee tällä tavalla. Ja näin siirretään se sivuun, mutta tätä ei tosiaankaan kannata kolhia yhtään ylimääräistä. Nyt kun se sytytyskasetti on sivussa, niin voidaan kurkata tuonne sisälle. Siellä näkyy ne tulpat, 4 kappaletta, eli sylinterien määrän mukaan totta kai. Mulla on tämmönen ihan perusräikkä, millä mä näen täältä avaa, ja mä oon itse asiassa tämän nelospytyn tulpan täältä jo pyöritellytkö aika lailla auki. Katsotaan, lähtisikö se sieltä irti. Tosiaan nämä on vaihdettu joskus 30-40 000 kilsaa sitten, eli kyllä siitä hetki on. Näillä on ajettu aika paljon, mutta näyttäisi ainakin tämä tulppa olevan ihan suhteellisen hyvässä kunnossa. Katsotaan sitten vaan uuden ja vanhan tulpan eroa, että miten toi kärkiväli näistä eroa. Että mä luulen, että se on voinut vähän muuttua, mutta tämä tulpan väri on kyllä vielä ihan yllättävän hyvä. Täytyy ruuvata vaan noin loput tuolta myös samaan setti irti ja sitten voidaan vähän vertailla uusia vanhoihin. Täältä nyt vaan sitten nämä muutkin tulpat irti. Aluksi ne täytyy vaan löystää tällä räikällä. On ne vähän ehkä jumissa täällä, kun niitä ei ole pitkään aikaa avattu tai vaihdettu, mutta kohta, tai siis tällä hetkellä ollaan tekemässä asiaan muutosta. Ja sieltä napataan nyt vaan sitten vanhoja tulppia irti, eli sieltä niitä alkaa lähtemään. Siinä on nyt ykkössylkän tulppa, kakkossylkän tulppa, laitetaan niitä vähän tähän järjestykseen ja kolmossylinterin tulppa on vielä tossa. Siinä on tosiaankin nyt 4 kappaletta vanhoja tulppia ja 1 kappale uusia. Eli otetaan nyt esimerkiksi, tämä taitaa olla kolmossylinterin tulppa. Katsotaan, miten sitä tarkentaa noin. Ja siihen viereen sitten uusi. Eli yllättävän hyvässä kunnossa, vaikka näillä edellisillä on ajettu aika paljon. Tästä voi vähän näitä tulpan kärkivälejä vertailla näin niin kuin kameran kautta. Niin tämä uusi tulppa, niin siinä on vähän pienempi kärkiväli totta kai kuin tässä toisessa, mutta mun mielestä näissä jossain oli vielä pahempi, oliko se tuo ykkössylkän tulppa. Tässä on siis ykkössylinterin tulppa verrattuna uuteen, niin tässä on aika paljon tuommoista niin kuin korroosioa jo tuossa pinnassa, ja tämä oli aika jumissa, ja tässä nyt huomaa aika selkeästi, että kyllä siinä tulpan kärkivälissä on jo jonkinlaista eroa, eli varmasti tästä on hyötyä, että tulpan vaihtaa. Että väriltään nämä vanhat on ihan hyvän näköiset, ei ole käynyt laihalla tai mitään eikä liian rikkaalla, eli siinä mielessä hyvä homma, mutta kyllä se nyt on viimein aika vaihtaa ja uudet tulpat koneeseen. Uutta tulppaa sitten paikalleen. Tässä vaiheessa kannattaa olla tosi varovainen, että noita tulppia ei tosiaankaan saa tiputtaa mihinkään, koska jos se vahingossa tiputtaa metallia vasten, niin voi olla, että se toimii hetke, mutta sitten se hajoaa. Ja avataan täältä nyt sitten toinen tulppapaketti, eli NGK-tulppia käytän edelleen. Sellaiset täällä entuudestaankin oli jo koneessa. Tulppia on toki monen eri merkkisiä, mutta ainakin mulla nämä NGK on yleensä toiminut sillä lailla hyvin. Ja Saabiinhan tää on siinä mielessä hyvä,
että nämä tulvat maksaa joku 3,90 kappale. Eli alle 16 euroa on tulppien vaihto, niin periaatteessa kannattaisi aina vaihtaa ne joka toisella öljynvaihtokerrallakin samaan settiin, koska se on niin halpaa lystiä. Ja nyt siellä on, kuulkaas, 4 kappaletta tulppia kohdillaan. Nyt ne täytyy vaan käsin pyöritellä sinne ihan pohjaan asti ja sen jälkeen lopuksi vielä pieni kiristys tuolla räikällä, mutta sitten oikeasti tosi varovasti, ettei käy mitään aksidenttiä. Ja kaikki tulpat on pyöritelty sinne ihan melkein kiinni asti, nyt voi tällä isolla räikällä varovasti vähän kiristää. Kannattaa olla tosi varovainen oikeasti, ettei sitten hajo tulpan kierteet kannesta. Sen mä voin sanoa, että kyllä pitäisi varmaan pistää nyt tämän vuoden joululahjalistalle momenttiavain, koska mulla ei vieläkään sellaista ole, niin nämä menee aika lailla tälleen niinku muutu tuntumalla, että onkohan se tarpeeksi kireellä vai ei, mutta toki voi ne jossain vaiheessa, vaikka jälkikiristääkin on sen verran helppoa touhua. Et noi, siellä on kuulkaas uudet sytytystulpat nyt tukevasti paikallaan, ei varmasti lähde irti. Ja sytytyskasetti tulee tällaisella ihmeellisellä liittimellä kiinni, mikä vaan painetaan paikalleen ja siellä on sitten päässä tämmönen lukitussysteemi, johon se lähtee karkuun sieltä. Saatte videot varmaan vähän käsitystä, että täällä on tämmönen violetti luiska, mikä vaan laitetaan sitten kiinni ja se lukitsee sitten sen liittimen paikalle. Eli nyt täytyy ottaa toi sytytyskasetti tosta ja nostaa se vaan kohdilleen. Näin ikään, eli sytytyskasetti on paikallaan. Mä laitan liittimen tässä vaiheessa, kun tuossa on hieman pelitilaa. Eli liitin vaan se paikalleen ja sitten täytyy se violetti osa painaa kiinni. Ja nyt täytyykin kaivaa tonne enää vaan ne pultit sytytyskasettiin paikalle ja nyt tosi varovasti, että ne ei tipu konetilaan. Että mä voin kyllä kuvitella vaan, että aika monen saapistilla on nämä pultit joskus hukkunut tässä asennusvaiheessa. Jos oot yksi niistä, niin kerro ihmeessä kommenteissa näitä asennustarinoita. Aina hauska lueskella ja kuunnella, että kyllä aika usein näissä on epäonnea mukana, jos sellainen vähän sellainen ei niin kauhean asiantuntemuksella säätää, niin voin sanoa, että kyllä mäkin olen vähän pultteja pudotellut vähän kaikenlaista ajoneuvoista, mutta kyllä kaikki on aina kondikseen saatu. Mä kiristän nyt noi torksit vaan kunnolla ja sit hypätään tonne autohyttiin ja kokeillaan, että miten se lähtee käyntiin. Konepelti on nyt kiinni, työkalut on laitettu pois, ollaan saapi hytissä ja käynnistetään. Eli täältä löytyy erikoisuutena tää avain keskeltä, niin kuin se autossa kuuluukin olla. Ja katsotaan mitä käy, ettei tuu mitään vikakoodeja. Hyvin kuulkaa, se starttasi, eli tässä saapissa on ollut semmoista pientä ongelmaa tyhjäkäynnillä, että kierrokset on vähän leijaillut, niin kenties se vika oli tuossa tulpissa, täytyy nyt sitten vähän testailla, ehkä jossain kohdassa voisi päivitellä sitä tänne YouTubenkin puolelle, että korjasko tulppien vaihto sen ongelma, mutta siis tässä on joskus ollut tyhjäkäynnillä, että noi kierrokset on sellainen vähän tälleen leijannut, ja mä sinne viime keväänä vaihoin ilmanmassa mittari, niin ei se ei ainakaan auttanut siihen, ja nyt mä vaihdan noin tulpat, ja seuraavaksi täytyisi varmaan katsoa alipaineletkuja vähän läpitte, että se ei haittaa ajossa, eikä se näy kulutuksessa, mutta se on vähän häiritsevää niin kuin tyhjäkäynnillä esimerkiksi liikennevaloissa, kun saattaa kierrokset vähän seilata, niin se on tämmöisen 317 kilometriä ajetun auton ongelmia, eli ja hei muuten, kuukauden lopussa tulee todennäköisesti tonne ykköskanavalle pätkää tästä saapista, koska tää on kohta ollut 2 vuotta tässä talossa, ja kilometrejä on tullut ihan hyvin ja edelleenkin matka jatkuu. Eli tää olisi tältä erää tässä. Palataan taas jokin päivä uuden videon merkissä asiaa. Kiitti, hei!